No niin, tässä mä nyt näytän teille miten laakerit vaihdetaan ilmanvaihtokoneen puhaltimeen. Ensin otetaan tuosta tuo peltiläpykkä pois ja sitten sen jälkeen siellä näkyykin tuo, mikä rengas tää nyt nimeltään on. Niin se napataan pois ja sitten nämä jousiprikaat ja sitten puhaltimen ruuvit, nuo tuosta ja sitten olipa se siellä vähän jumittanut. Noin. Se on siinä. Noin. Ja tuolla on laakeri ja tuolla on laakeri. Tuon laakerin mä otan tuolta ei ihan meisseli yltänyt sinne. Noin. Ja toinen otetaan tuommoisella tuolta. Noin. Sitten ei muuta kuin uudet tilalle. Ja noita voi tietenkin tuosta puhallella, jos siltä tuntuu. Tuonne uusi. Noita ei kannata hakata tonne tai ottaa ainakin joku sovite, millä sen saa sinne. Se nyt menee tolla. Ja sitten tuoltakin voi tietenkin pikkasen puhalluttaa tuolta, jos on. Mutta noin ja ei muuta kuin jousiprikat, nää pitää tulla näin päin. Niinku kuperat. Noin. Sinne. Sitten vielä tuo renkula tuohon. Noin painetaan sen varovasti siihen paikalleen. Ja varovasti paikalleen tuo. Tämä voi olla joskus vähän hankala laittaa, mutta noin. Sitten pannaan tuo takaisin ja sitten voidaan kokeilla, että ai että kun pitääkin makiaa ääntä, kun ei pidä ääntä ollenkaan. Ja sitten ruuvit takaisin paikalleen, niin nämä on helppoja vaihtaa. Sitten kun on niitä EC-puhaltimia, niissä pitää ottaa se piirikortti pois, niin ne on vähän hankalampia, mutta kyllä ne ammattimies nekin ottaa käin käänteessä. Se on siinä.